No niin, ruvetaanpas tutkimaan. Eli tässä minä nyt olen hankkinut tämmöisen Deeper Smart Sonar Pro Plus. Eli sehän on kaiku luottaa ja tämän näköinen pallo. Ja siinä paketissa tullaan tämä pallo, latausjohto, sitten tullaan pari tämmöistä ruuvia. Ja ne ruuvit kiinnitetään aina milloin mistäkin, jos rannalta heitetään, niin se kiinnitetään tänne alas. Sitten venekiinnike tullaan varmaan, jos pennestä kiinnitetään semmoisella kiinnikkeellä tuohon ylös. Mutta tuohon kun heittelee, niin varmaan tuohon alas. Tai se voi katsoa, mistä se parhaiten sitten toimii. Ja tämähän akia tästä näin. Ja tieltä sitten. Tuolla on sitten lattauspaikka. Ja laitteen halka siihen on 6,5 senttiä, paino 100 grammaa. Ja näitä saapi tällä hetkellä ainakin Kärkkäiseltä. Ja Motonetissä näitä on Hongkongissa. Ja Ja näitä on niinku kahta versiota, että tämä Pro Plus on se uudempi versio. Ja on myös tämmönen toinen vanhempi versio. Se ero sillä, että siinä ei ole sitten wifiä eikä GPS. Että se toimii sitten Bluetoothilla se vanhempi. Ja minkä takia minä hankin tämmösen, niin se syy on siinä, että minä haluan niinku nähdä pinnan alle, missä kalat on, missä syvyyksissä, onko mitä siellä on sillä pohjassa. Onko sillä monttuja ja näin, että ei tarvi ennen arvuutella, kun mennään johonkin paikkaan, että mikä on syvyys, onko sillä monttuja. Vaan tämä kun nakkoo vettä, niin kaikki se tieto niin tullaan sen jälkeen kännykän ruudulle. Ja sitten siihen on vielä tuommoinen, ja sitten tosiaan tämmöinen kantopussukka on vielä. Näin, missä pystyy sitä palloa kuljettamaan. Tuo olemaan, mihinkä laittakin repussa roikkuuta, missä haluaa. Hommasin tämmösen kännykkätelin, että tämä saa puhelimen tuohon vavaan varten. Vavaan varten saa puhelimen kiinni, niin siitä pystyy sitten kahtelemaan kätevästi tietoja. No niin, ruvetaanpas tutkimaan tätä nyt. Ja minä olen täällä Deeperin kanssa nyt veden äärellä. Ja nyt minä heitin sen jo. Tuosta ruvetaan nyt kahtomaan, se lähtee skannomaan jokkeen, se näyttää, että siellä on 4,3,9 4 metriä vettä, 1,5 metrissä näkyy jo kalaa, 2,7 metrissä kalaa, veden lämpötila 19 astetta. Ja minä olen sitten asettanut niin kuin hälytyksen, että se hälyttää, jos sillä on keskikokoisia tai suuria kaloja. Eli nämä kalat, mitkä on nähnyt, ne pitäisi olla pieniä, pikkukaloja. Luultavasti. Noin, ja nyt on Deeper pois ja veden siihen tieltä tosi jeste. Sieltä löytyy kalenteri ja tuossa sivulla on sitten saa kalakuvakkeet pois pieltä. Näyttääkö sen tämän koko homma kattavana alkeellisena. Eli alkeellisena kun se laitetaan, niin se muuttuu vähän sitten erinäköisesti tämä. Kattavassa se näyttää niin kuin kaiken informaatio, että se kannattaa melkein siinä aina olla. Sitten sieltä löytyy kamera, pystyy ottamaan kalasta kuvia, se käynnistää suoraan kamera. Sää. Tuossa se nyt jostain syystä enää, mutta tässä näkyy säätiedot aina. Kaikki säätiedot, tuolla on muistiinpanot. Ja ne pystyy vaikka laittamaan kalastuspäivältä kalastustietoja, kuvia laittamaan tuohon kaikkea tuommoista. Historia. Tuolta historiasta pystyy sitten katsomaan näitä tallani. Se tallentaa ne sinne historiatietoihin ja sieltä pystyy sen katselemaan, että mitä on missäkin paikassa näkynyt. Asetukset. Ja tiellä on nyt vaikka mitä.
yökalastus pois päältä, syvyyshälytys, kalahälytys, kalan uintisyvyys. Tiedä kalahälytyksen saapi just, että hälyttääkö se pienen kalan, keskikokoisen kalan, suuren kalan. Minä olen ottanut tuosta tuon pienen kalan pois, että se hälyttäisi vain keskikokoiset ja suuret kalat. Ja tieltä pystyy sitten niinku ottamaan moodin, mitä haluaa käyttää. Eli ice fishing on sitten, että tuota se näyttää niinku pilikkimoodina tämä. Eli se on tuon näköinen sitten. Eli tätä sammohan pystyy käyttämään niinku kesällä sitten vertikaalijikauksessa. Vertikaalijikauksessa ja se on talvella tosi kätevä, kun pilikillä on, niin siitä näkyy samalla lailla kaiken informaatio. Joo, semmonen on ensikosketus Deeperiin ja sitä pikkuhiljaa tässä sitten opetellaan. Ja näin, siellä näkyy nyt 4,2, niin noin pinnassa näkyy, siellä on pikkukallo pinnassa. Nyt näkyy paremmin. Siinä on ihan pikkukalloa tuossa vesirajan alapuolella. Se on tosiaan kätevä laite ja tämä on sitten aina mulla kalastusreissulla mukana ja pikkuhiljaa opetella ja opittaa uutta ja näin. Ja, tämmöisen laitteen hinta on tällä hetkellä, se taisi olla siinä 3,5 euron kieppeillä, tämä uudemman versio, eli tämä plussa versio ja se vanhempi versio, että 200 euron kieppeillä. Lopetellaan näihin Deeper-kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.